Avata joka aamu ovi, aletaan odottamaan, tulisiko asiakkaita. Se ei enää riitä. Ihmiskunta kehittää tänäkin vuonna teknologiaa nopeammin ja radikaalimmin kuin koskaan ennen. Ja se vaikuttaa ihan kaikkeen. Jos mä sanoisin, että pitäisi tiivistää digitalisaatio johonkin tämmöiseen slaidiin, niin mä nostaisin tämmöisen datan hyödyntämisen ja sen portaat niin kuin esille. Mä väitän, että se minkä takia isot kaupat nuijii pieniä kivijalkoja, niin se ei missään nimessä ole se, että heillä olisi isompi osto-organisaatio, he saisi isompia määräalennuksia tai yhtään mitään, vaan se on pelkästään se, että ne tekee parempia päätöksiä sekä tuotteisiin liittyen, että sitten toisaalta liittyen siihen, että miten ylipäätään asiakkaita kannattaa palvella. Eli tänä päivänä se yritys, joka ymmärtää parhaiten asiakkaita ja työntekijöitä ja palvelee heitä parhaiten, menestyy parhaiten. Mitkä on ne kohderyhmät, jotka on meille tärkeimpiä. Sitten me valitaan niistä kohderyhmistä, niistä segmenteistä meille ne kaikista tärkeimmät, jotka tuo meille sen rahan. Mikä yhdistää näitä ihmisiä tämän tarpeen osalta? Millainen tarve heillä on? Niin sen jälkeen me lähdetään leipoa sitä, että miten me se tehdään, mikä se liiketoimintamalli on ja miten tämä teknisesti toteutetaan. Ja tämä täytyy olla se marssijärjestys. Lähes kaiken pystyy tuotteista ja lähes kaiken pystyy hinnoittelemaan. Sanon ihan näin, että jos et sä uskalla avoimesti kertoa paljonko sun hinta on ja mikä se on, niin sulla on ihan oikeasti tuotekehitys tai tuotteistusongelma eikä hinnoitteluongelma. Sillä kokemustaustalla, sillä teinä olemisella ei ole kuin yksi te. Niin voitte huoleti sanoa, missä te olette maailman parhaita tai ainutlaatuisia. Koska se on se työkalu, jonka avulla te lähdette rakentamaan sitä teidän yrityksen brändiä ja jonka avulla te erottaudutte ja olette teidän kilpailijoita parempia. Se, mikä on teille arvokasta, se tulee toki näkyviin teidän brändissä erilaisin visuaalisin, graafisin ja puhuttelukeinoin, ja se täytyy näkyä myöskin kaikessa teidän toiminnassa siellä teidän yrityksessä. 97% asiakkaiden kaikista ostopäätöksistä perustuu tunteisiin. Rohkea tone of voice pitää olla, jos lähtee erityisesti kansainvälisillä markkinoilla. Sen ympäripyörällä hötölmistä tehdä jotain perusjuttua, niin se ei kiinnosta ketään. Onko teillä kunnolliset nettisivut? Ilman niitä ei voi pärjätä. 3 asiaa, mitä Google sanoo, millä perusteella niitä sivuja näytetään. Mobiili, näkyminen, hyvä sisältö, jotta asiakas pysyy siellä sivuilla, ja sivujen nopeus. Eli kuinka nopeasti sivut latautuvat. Se on se Google, somekanavista Facebook, Instagram ja sähköpostimarkkinointi. Mikä on se kombo, mitä kukin teistä lähtee tekemään? Mutta näillä se myynti rakennetaan. Se kanavavalinta pitää kaupallisellakin näkövinkkelillä valita sen tuotteen mukaan. Kohdeyleisö on suurin yksittäinen tekijä, kun suunnitellaan ja toteutetaan sosiaalisen median sisältöjä. Maksettua mainontaa, niin se homma lähtee liikenteeseen. Tarvitaan hiukan maksettua mainontaa. Kybermaailmakin muuttuu koko aika. Et ei voi ajatella, että kerralla sä opit ne ja sitten sä vaan mekaanisesti toistat. Vaan kyse on enemmänkin siitä, että meillä on oikeanlainen asenne. Ja sen takia mun mielestä tämä liikennevertaus on ihan oiva. Että kun mennään liikenteeseen, satoi tai paistoi, oli hyvä päivä tai huono päivä, niin siellä pitää olla aina tarkkana. Sen sijaan, että pelkästään mietittäisiin näitä uhkia ja riskejä, niin se turvallisuuden tärkein viesti meille yhteiskuntaan ja yrityksiin on tuossa kuvan keskellä. Kaiken keskellä on aina ihminen. Toinen asia on se, että tällä ihmisellä on sadetakki ja sadelakki, eli hän on varautunut. Mutta sitten se tärkein tutkimuksien mukaan, turvallisuuden tunne syntyy lähellä. Niin sillä on tosi iso merkitys siihen, että miten me voidaan ja jaksetaan. Ja tämä puhe yhteisöllisyydestä, niin se on ihan totta. Vertaisparrausta ei voita mikään. Oikeasti kun me katsotaan tätä maailmaa tämän digitaalisen kaupan liiketoiminnan näkökulmasta, niin lakataan heittelemässä toisemme kävyllä. Meistä kukaan Suomessa ei kisa keskenään. Kisa tulee maailmalta. Ihan täysin. Yhdistämällä nämä suomalaiset voimat ja jutut, niin me päästään eteenpäin. Mitä paremmin me tehdään asioita, niin
niin sen helpommin me pystytään osoittamaan tavallaan sitä, että me teemme asioita vastuullisesti. Me otamme kiertotalouden, ilmastonmuutoksen, luonnon monimuotoisuuden ja kaikkia muita tekijöitä siellä huomioon, ja sitä kautta pystytään sit varmistamaan tavallaan se kestävyys myös sille rahoitukselle ja sille niin kuin taloudelliselle puolelle. Että tavallaan sekään, että tyytyisi tekemään asioita niin kuin aina ennenkin on tehty, niin ei välttämättä toimi sit vähän pidemmällä aikajänteellä. Ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin kyllä pitäisi aika nopeasti tavallaan saada eteenpäin siellä yrityksissä, että mitkä on kenenkin keinot ikään kuin pärjätä. Ja meillä on myös Hämeenlinnassa niin erittäin hyviä mahdollisuuksia lähteä rakentamaan näitä erilaisia kestävän kasvun, digitalisaatio- ja kiertotalouden asioita eteenpäin.